Tästä alkaa lottovoittajan matka voittajakabinettiin. Lotto ja kahvikulttuuri ovat suomalaisia perinteitä, jotka kulkevat käsi kädessä myös loton päävoiton osuessa. Kahvit voi toki keittää kotonakin ja jäädä odottelemaan voiton saapumista tilille, mutta myös Veikkauksen voittajakabinetti avaa mielellään ovensa suurvoittajille ja heidän läheisilleen, jos voittoa haluaa juhlistaa perinteisin menoin. Voittajakahveja on järjestetty jo 90-luvulta lähtien, joten kahvia on ehtinyt virrata jo reilusti yli 1000 voittajan kuppiin. Tilaisuus on monelle voittajalle myös jännitystä helpottava hetki, kun voiton tuomasta tunnemyrskystä pääsee juttelemaan jonkun kanssa luottamuksellisesti. Voittajien ystäväkirjasta voi lukea muiden voittajien terveisiä ja jättää oman puumerkkinsä osaksi loton historiaa. Tervetuloa kahveille! Thank you.